Ciao jengi, mikä meininki, miten just sulla menee? Se on Kalenterikarju tässä näin, tervetuloa mun kanavalle. Ja tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Helsingin kaupungin kanssa. Tänään mulla on teille, just sulle siellä ruudun toisella puolella, tämmönen kirja-aiheinen video. Kuten huomaatte, mä oon linnoittautunut taas tähän mun kirjahyllyn eteen. Ja se, mitä tänään käsitellään, on parhaat kesäkirjat. Ennen tätä videota, jota just nyt tapitat siellä ruudun toisella puolella, mä oon julkaissut yhden kirja-aiheisen videon täällä mun kanavalla. Mä linkkaan sen tuohon descriptioniin, käykää ihmeessä väijymässä se, jos ette ole vielä niin tehneet. Niin se sai niin super ihanan lämpimän vastaanoton, että totta kai mun oli pakko jatkaa tätä sarjaa. Mä kyselinkin siinä videolla jo, tai paljastin jo sen, että tästä tulee tosiaan kirja-aiheinen sarja mun kanavalle, ja mä kysyin teiltä, että mikä tämän sarjan nimi pitäisi olla. Kiitos kaikista vastauksista, ehdotuksista, mitä laitoitte mulle. Tämän nimeksi tosiaan tulee, tai valikoitui nyt, Kirjakarju. Kuten me kaikki hyvin tiedetään, kesä on semmoisen niin kuin rentoutumisen, hyvän olon maksimoimisen, levyttelyn ja inspiroitumisen aikaa. Ja mulla ainakin se kesän odotetuin asia aina, joka kesä, on se, kun pääsee uppoutumaan taas hyvien kirjojen pariin. Mutta kuten minä, ja varmasti myös sinä siellä ruudun toisella puolella, me molemmat tiedetään tää ongelma, tää yleinen ongelma, että kun herra jestas, hyviä kirjoja on maailma täynnä. Niitä on vaan ihan älytön määrä. Mutta hätä itse asiassa on tämän näköinen. Te ette todellakaan tarvi mitään semmoista kirjojen Spotifyta. Te ette tarvi mitään henkilökohtaista palvelijaa, joka olisi käynyt kaikki teidän lukupäiväkirjat läpi ja osaisi niin kuin täydellisesti kertoa, että mitä teidän pitää lukea. Ainoa, mitä te tarvitsette, on kirjaston kesän lukubingo. Joo, mä tiedän, sä oot skeptinen tällä hetkellä. Mä kävin myös tämmösen samanlaisen ajatteluprosessin läpi, kun mä katsoin tätä paperia, että miten tää nyt muka voi auttaa mua yhtään niinku siihen, että miten mä löytäisin uutta luettavaa. Mut sit mä tajusin kääntää tämän paperin toisinpäin. Tältä lapun toiselta puolelta löytyy nimittäin 5x5 kanttiinsa bingo-ruudukko, jossa lasketaan siis sekä vaaka- että pystyrivit, mutta myös poikittaisrivit. Ja siis täältä löytyy erilaista luettavaa. Ja se on sitten vaan niinku raksi ruutuun ja sitten voi huutaa bingo. Fantastista. Tämän kirjaston kesäbingon säännöt ovat siis erittäin simppelit. Kerää 5 rastia, joko pystyy vaaka- tai sivusuuntaisesti. Bingo! Ja bingo-kuvasi Instagramissa tai Facebookissa häsärillä lukubingo 18, niin osallistut kirjapalkintojen arvontaan. Kirjapalkintojen arvontaan. Siis mä voin voittaa lisää kirjoja tästä. Arvonnan voittajin ollaan yhteydessä henkilökohtaisesti Instagramin tai Facebookin välityksellä. No niin, katsotaan mitä täältä sitten löytyy. Lue ääneen jollekin, lue veden äärellä. Lue veden äärellä on hyvä. Voisin istua laiturilla ja lukea esimerkiksi. Tai vedessä. Pelkästään pääpinnalla. Te ette tiedä, minkälainen niin kuin kivi mun sydämeltä vierähti just. Tää säästää niin kuin tämmösen kiireisen city-ihmisen aikaa ihan todella paljon. Nythän mun ei tarvi mitään muuta kuin hakea niin kuin kirjat ja huutaa dingo. Siis bingo. Luku, bingo, dingo, bingo. Mutta ennen kuin mä lähden kirjastoon hankkimaan itselleni lukubingoa varten kirjoja, niin mä kerron teille vielä top 5 kesäkirjaa, jotka on mun mielestä kaikkien aikojen parhaat. Ensimmäinen kirja on tietenkin Antti Hyrön Uuni. Uuni voitti tosiaan Finlandia-palkinnon 2009, ja mulla jäi tää ensimmäisellä kerralla kesken, koska ehkä en ollut oikeassa mielentilassa. Tää vaatii ehkä semmosen, miten nyt sanois, semmoset on vähän niinku rauhoittunut. Ja tää on semmonen täydellinen mökkikirja, esimerkiksi kun vetää niinku itsensä selälle ja laiturille ja kuuntelee vaan laineiden liplatusta ja puhelimet ovat kaukana, tietokoneet ovat kaukana, niin silloin tähän pääsee tosi hyvin ineen. Nimensä mukaisesti teos kertoo tosiaankin uunin rakentamisesta, mutta siihen liittyy niin paljon muutenkin kuin pelkästään se uunin rakentaminen. Se on vaan niin hieno syistä se, tavallaan se tarinan kerronta. Mä suosittelin viime videolla tosiaan Ulla-Leena Lundbergia, ja mun mielestä Hyryn kynän käytössä on jotain samaa yhtä mestarillista kuin Ulla-Leena Lundberg. Seuraava suositus. Lapsuuden tärkeä kirja, jonka luin itse asiassa hetkonen viime syksynä uudestaan pitkästä aikaa. Astrid Lindgrenin Ronja Ryövänin tytär. Mun mielestä Astrid Lindgrenin kirjat pitäisi kuulua jokaisen niin kuin lapsen ja nuoren lukutyöhön, lukukasvatukseen, mitä vanhemmat tai koulut tai kirjastot tai kuka tahansa niin kuin lukuroolimalli heille antavat. Lindgrenin kirjoissa on vaan jotain niin syvästi humaania, että ne sopii mun mielestä edelleen mun ikäisille ja varmasti mua vanhemmille. Mun mielestä ne on niin kuin kaiken ikäisille ajattomia klassikoita. Jatketaan klassikoilla. Mun mielestä Walter Moersin Kapteeni Sinikarhun 13,5 elämää, ehdottomasti isoimpia lastenkirjallisuuden klassikoita, mitä maailma on ikinä ulos itsestään puskenut. Tämä on muuten ehdottomasti semmoinen kirja, joka nimenomaan pitää hakea kirjastosta, koska tästä ei ole painosta ollut enää, en tiedä moneenko vuoteen. Tämä on niin kuin oikeasti tämä on keräilyharvinaisuus tämä kirja. Voi olla, että pehmeäkantisena saattaa pokkarina löytyä jostain, mutta kovakantisena harvinainen kirja.
Pelkästään jos miettii, tota, niin kun, no saatte tästä kuvituksesta jo tuosta noin kannesta jonkinlaista osviittaa. Henkilöhahmoja ovat muun muassa, tai niin kun, hahmoja kirjassa ovat muun muassa laiva-aaveet, metsälukkinoita, pulina-aallot, kuilutrolli, sitten siellä on tämmöinen hyytelöprinssi ja bollokeita ja... Onko tässä kannessa kanssa? Tuolla tota, yläreunassa, tuolla näkyy professori Abdul Yöpöllö, onko se oikealla puolella? Tossa noin, jolla on 7 aivot. Se on aika fiksu kaveri. Jos niinku fantasiakirjallisuus, tämmöset niinku seikkailuromaanit kiinnostaa, niin ehdottomasti tää on number one. Sitten siirrytään niihin tiiliskiviin. Oikeesti tää on, mä tiedän, että tää näyttää ihan hillittömän paksulta, mutta tota, tää ei oikeesti, tän lukee tosi nopeasti. Tän lukee oikeesti tän ahmaiseen. Tää Dickerin romaani on tosiaan tämmönen tota, suurehko romaani pikkukaupungin salaisuuksista. Tää rakentuu tämmösen kirjailijatarinan päälle. Tää on kirjallinen thrilleri, samalla myös rakkaustarina. Siinä on niinku eri aikatasoja, joiden mukaan edetään, ja sen lisäksi tää on tosiaan tää on tota murhamysteeri. Ja koska tämän kirjan kuitenkin lukee, siis mä lupaan oikeasti, kun sä uppoudut tähän, niin sä luet tämän niin kuin alta-aikayksikön, tähän menee pari iltaa, ehkä niin kuin viikko, niin sen jälkeen tulet kuitenkin rakastamaan Dickeriin, joten seuraava kirja, johon tartut, on tietenkin Baltimoren sukuhaaran tragedia. Nämä kaksi kirjaa siis vähän niin kuin liittyvät toisiinsa, mutta tämä ei ole niin kuin, nämä on itsenäisiä teoksia, vaikka tämä jatkaakin ja syventää tämän kirjan maailmaa. Ja itse asiassa, jos te olette lukeneet tämän Dickerin kirjan tai jommankumman näistä, niin mä mielellään kuulisin vähän vinkkejä myös teiltä. Kommentoikaa tuohon alas, mä haluaisin löytää jotain samantyyppistä luettavaa kuin tämä Joe Dicker. Viimeisenä vaan, ei suinkaan vähäisimpänä, pakko nostaa Donna Tartin tikli. Okei, nyt mä en tiedä mahtuuks nää tänne kaikki näin. Donna Tartt on tosiaankin kirjailija, joka julkaisee kirjan suunnilleen kerran vuosikymmenessä, ja tää on hänen, onko 3. vai 4. romaani. Tunnetuin hänen julkaisemansa romaani on Jumalat juhlivat öisin. Tää oli aivan usko, tää oli viime vuoden paras kirja, jonka mä luin. Tää oli itse asiassa niin hieno lukukokemus, että mä säästelin tätä. Mä luin siis tätä koko viime vuoden aina silleen, että mä luin muita kirjoja välissä, vaan sen takia, koska mä en halunnut, että tää olisi loppunut missään vaiheessa. Ja mä tiedän, että se tota, Hanya Yanagiharan Pieni elämä, joka on ollut nyt niin kuin, tosi paljon niin kuin tämmöisten kirjoista tykkäävien ihmisten lukulistoilla ja lukemisessa, niin tota, jos siitä tykkäsit, niin ehdottomasti tartu seuraavaksi Donna Tarttiin. Tässä siis mun vinkit sulle, miten sä voit lähteä rakentamaan tätä sun lukubingoa, ja nyt seuraavaksi Metsä lähtee kirjastoon etsimään omia kirjoja tähän lukubingoon. Nyt on mullakin lukubingon kirjat, ja lähdetään katsomaan, mitä mä oikein kävin kirjassa lainaamassa. Mä olin itse asiassa ajatellut ihan eri saraketta mun bingoruudukoksi, mutta yleensä kun kirjastoon menee, niin hämmästyy, niin kuin, mitä kaikkea niin kuin inspiroivia kirjoja sieltä oikein hyllystä löytyy, joten tästä tuli aivan erilainen kuin mitä mä olin alun perin suunnitellut. Mä näytän nämä 5 kirjaa, jotka mä oon valinnut, niin siinä järjestyksessä, missä ne niin kuin mulle hyllystä käteen tarttuivat. Eli ensimmäisenä mä löysin Aldous Huxleyn Uljas uusi maailma -romaanin, jota mulla ei itselläni ole. Mä oon yrittänyt etsiä tätä näin, tästä taisi just tulla uusi painos. Ja tota, tää on vuonna 32 ilmestynyt, ja täällä pidetään George Orwellin 1984 teoksen ohella 1900-luvun tieteiskirjallisuuden kulmakivenä. Mä oon jotenkin aina super kiinnostunut tämmöisistä niin kuin dystopia-tyyppisistä kirjoista. Yksi mun suosikeista on Margaret Atwoodin Oryx ja Craig. Ja itse asiassa tätä Orwellin kirjaa mä en ole myöskään lukenut, mutta tämän lisäksi jotenkin vastaavanlaisista kirjoista ehkä mitä mä oon viime vuosina lukenut, niin Emmi Itärannan Teemestarin kirja on vähän niinku samantyyppisistä aiheistoista kertova. Seuraava kirja, jonka löysin, oli Ursula K. Le Guinin Pimeä lipas ja muita kertomuksia -kirja. Mä en ole itse asiassa lukenut ikinä Le Guinilta yhtään kirjaa. Maamerran tarinatkin löytyy meiltä tuolta hyllystä, se on mun tyttökaverin kirja. En ole sitä lukenut, mutta tota, nyt mä ajattelin ensin aloittaa tästä tota, vähän tämmöstä lyhyemmästä Le Guinin kirjasta. Mitä se muuten sanotaan? Onko se Le Guin? Le Guin? Le Guin? Le Guin?
En tajua, miksi mä en ole ikinä lukenut tämän kirjan. Mä oon kuitenkin lukenut paljon Atwoodia just. Mä oon lukenut Douglas Adamsia, Philip Pullmania, Neil Gaimania. Niin kuin kaikki tavallaan mun nuoruuden. Ainakin silloin ne oli niin kuin, mä en tiedä, johtuiko siitä, että ne oli jotenkin joidenkin kirjastolaisten suosittelemia vai johtuiko siitä, että niitä ilmestyi suomeksi just silloin, kun meitsi oli teini ja semmoisessa herkässä iässä. Ja mä muistan, että mun kaverit luki myös hänen tämän kirjailijan kirjoja, mutta mä en jostain syystä tullut lukeneeksi niitä. Jos oot lukenut Maameren tarinat tai jotain muita hänen kirjojaan, niin kommentoi myös tuohon alas, että mikä olisi paras niin kuin kirja ehkä tämmöiselle aloittelijalle, niin kuin mä aloittaa. Tuossa tulinkin jo vähän vihjaiseksi siitä, että kuka muuhun teki teininä suuren vaikutuksen. Kyse on tietenkin Philip Pullmanista, ja nyt on just ilmestynyt Otava julkaisi Vedenpaisumus, eli Universumin Tomu-trilogiasta tutun Lyran, eli tämän niin kuin sen kirjan sarjan niin kuin päähenkilön ymmärtääkseni varhaisempiin vaiheisiin pureutuvan trilogian ensimmäinen osa. Tai mä oon ymmärtänyt, että tästä tulee trilogia, mä en ole itse asiassa ihan varma. Universumin Tomu-trilogiahan julkaistiin about samoihin aikoihin, kun ensimmäinen Harry Potter ilmestyi, ja musta tuntuu, että ehkä Pullmanin kirjat jäi sitten vähän niin kuin J.K. Rowlingin kirjojen varjoon, mutta ehdottomasti siis ihan niin kuin parhait ikinä, mitä mä oon lukenut. Ja onnekasta on meille kaikille suomalaisille, että Otava vihdoinkin teki kulttuuriteon mun mielestä ja julkaisi Universumin Tomu-trilogian uusilla kansilla. Ja se löytyy varmasti myös kirjastoista. Seuraava kirja. Tän voisi lukea useampaan kategoriaan, kuten itse asiassa myös nämä kaikki niin kuin muutkin. Tämähän voisi olla myös Kifi-kirja, mutta mun listalla tämä on Keltaisen kirjaston kirja. Ja tämä edustaa tosiaan novellikokoelmaa, ja tämä Pullmani on sitten Tarina merestä kertova kirja. Ja Miki Liukkonen ei edusta tässä näin mulla nyt runokirjaa, vaan tämä edustaa ohutta kirjaa. Mä oon Miki Liukkoselta lukenut aiemmin vain sen Elisabeth-runokokoelman, ja mä ajattelin, että tämä Valkoisia runoja voisi nyt olla ehkä se, mihin mä nyt seuraavaksi Miki Liukkoselta tutustun. Yksi kirja jäljellä vielä lukubingosta, ja se on Fantastic Beasts and Where to Find Them, Newt Scamanderin kirja. Niille, jotka eivät tiedä, niin tämä on siis tosiaan J.K. Rowlingin Harry Potter-maailmaan sijoittuva tämmöinen, voisiko sanoa, onkohan tämä niinku oikea termi oppikirja? Sanonko mä toivottavasti oikein. Josta nyt suurella rahalla tehdään 5-osaista leffasarjaa. Ensimmäinen on tosiaan jo ilmestynyt ja se oli mun mielestä tosi hieno. Ja toinen ilmestyy nyt tänä vuonna vielä. Ja senkin takia on tosi niin kuin hyvä paneutua nyt tähän kirjaan ja katsoa, että minkälainen se oikein on. Tässä tosiaan komeilee nyt tämän kalenterikarjun top 5 kesäkirjat tälle kesälle. Mun official suositukset. Kerro ihmeessä kommentteihin, jos oot jo lukenut jotakin näistä kirjoista. Tai kerro myös, jos aiot lukea jotakin näistä 5 kirjasta. Jos taas aiot lukea jotain aivan erilaisia kirjoja tai haluat jotain vinkkejä kirjaston kesän lukubingo 2018 lapullesi, niin laita tuohon kommenttiin. Metsi suosittelee mielellään kirjoja, kyllä mä osaan varmasti jokaisen näistä kategorioista antaa jotain muutamia vinkkejä. Ja mä olisin ihan superfiiliksissä myös siitä, jos kun tägäätte näitä hashtagillä lukubingo18 joko Facebookiin tai Instagramiin, niin tägätkää mut messiin kanssa, varsinkin jos luette jotakin näistä 5. Voidaan pitää vähän tämmönen kirjallinen get together, vähän niinku tämmönen lukubingon hengessä etenevä tämmönen kesäinen kirjakerho. Lisätietoa tästä kampanjasta löydätte tosiaan tuosta descriptionista. Mä pistän siihen kanssa linkin, josta voitte käydä hakemassa vähän lisätietoa. Ja siis tällainen video tällä kertaa. Kiitos tuhannesti videon katselemisesta. Tilaa tästä mun kanava heti, klik klik, ja me seuraavaksi tämän videon pariin tästä näin. Me nähdään sun kanssa ensi videon parissa. Se on moi!